Tänään on ollut vähän liian hyvä päivä, niin katsotaanpa vähän TikTok-roskaa. Tässä on miten nykyajan lapset tanssii 13-vuotiaana ja tässä on miten Satusetä tanssi 13-vuotiaana. Vähän paremmin. Everybody clap your hands. Sata tuhatta tilaajaa, niin Satu sitten tekee vähän TikTokkiin tanssivideoita. Se on luvattu. Kerro, että olet amerikkalainen, kertomatta, että olet amerikkalainen. We the best. Mä en edes tiedä, mikä takia tää oli niin hauska. Amerikkalaiset tulee olevansa parhaita, mutta todellisuudessa niille tulee vaan yhdelle silmi. Eten kun katsotte amerikkalaisten politiikkaa, niin ne kaverit on ihan sekaisin siellä. Ei siinä, että Suomen politiikka olisi ehkä en sanokkaan. Hey, are you registered to vote? There's a primary on August 23rd, general election. Ottakaa vaan. Kun Satu sitä menee presidentin vaaleihin, niin tulee samanlaista TikTok-materiaalia. Pustakaa äänestää Satu sitä. Presidentti Satu sitä ilmoittautuu palvelukseen. Kaikille ilmaiset karkit karkkipäivänä ja... Herätyskello Androidilla. Bileet. 2TLH. Ja Applella. Maailmanlopun meininki. Mitä? Mä näen kyllä painajaisia. Mä en halua nähdä sitä ukkoa uudestaan. Miks mä katon näitä tyhmiä TikTokkeja? Palloja! Onks se niinku iloinen vai onks toi niinku kauhunsekaisuus vai... Yritän lukea tätä tän mäyrän tunnetilaa. Ilosekainen hämmennys on oikea tunne. Muusteferet, boss. Anime miekkamiehet. Tätty. Toime! Sepon video, mitä kuraa? Mä haluun vaan tuhota mun päivän kattomalle näitä TikTokkeja. Mä en edes pysty kattoo niitä, kun tää ei toimi tää. Ei sitten, hei, katota videota. Nykyään jos haluat mennä Mäkkäriin tai mihin tahansa pikaruokalan töihin, niin on tärkeää osata tehdä näitä TikTok-tansseja, koska sosiaalisen median markkinointi nykypäivänä on erittäin tärkeää. Eikä vain pikaruokalassa, vaan myös raksamiesten pitää jostain syystä osata tansseja ja televisiomyyjien, kun Gigantista ostat vähän tietokoneita ja varastotyöntekijöiden ja kenkämyyjien pitää osata myös tanssia. Kaikki pitää osata tanssia. Koulussa pitäisi olla tanssi pakollisena aineena. Prisman työntekijä pitää osata tanssia. Satu sitä voi kyllä samaistua tähän videon täydellisesti, kun harjoitellaan näitä hymyjä häitä varten. Hienoja hymyjä. Todella hienoja hymyjä. Oli kyllä hyvä video. Kerrankin hyvä TikTokki. Kerrankin. Satu sitä kertakaikkiaan rakastaa raskausvideoita, kun... Silloin kun... Joo. Ensin sanoin jotain tyhmää, mutta en sanokaan. Lapsi ei halua klikata. Tää ei harjoitteli koko tän ajan. Sitä tulee se hetki, kun se pääsee klikkaamaan, mutta lasta ei kiinnosta. Rauha, tällä ei ole isommat haulukset kuin Satusedellä. Melkein. Ja tällä ei oo niin isot haulukset, mut... Kananmuna tuhoutuu kuitenkin samalla tavalla. Oikein. Minun siskoni ajatteli, että tämä oli niin komea tarjoilija, niin minun isäni kertoi siitä. On kyllä TikTokiin Olin matkalla katsomaan Avatar 2 ja tämä tapahtui ennen shown alkua. Jack! Suoraan Titanicista. Komea mies. Kattokaa tää ajan skilleemään. Puhtaalla antaumuksella.
popcornimies. Kun professori kiertää luennoilla läppärien käytön, niin saatat kirjoituskoneen ja rupeat näpyttelemään oikein äänekkäällä äänellä. Koska miksei? Miehet haluavat vain ja ainoastaan yhtä asiaa. Oh! Gladiaattori-elokuva. 5/5. Miehet haluaa vain ainoastaan yhtä asiaa, ja se on kävellä heinäpellolla niinku mikäkin gladiaattori. Pelotellaan Meksikon äitiä vähän isommalla hämähäkillä. Tää varmaan päättyy tosi hyvin. Ai pojat. Ja vielä sellainen kuusinkertainen hidastuskaupan päälle, niin ja hymyä vielä siihen, että ihmiset muistaa nauraa. Arvostele minut 1-10. -1. I don't know. I feel like I've seen copycats of you every single place I go. Really? Yeah, unfortunately. Ei roustaa. Oh, am I ugly? No, but you're unoriginal. I'm unoriginal? Yeah. Äijällä vähän rissii. Kaunispäivä ottaa aurinkoa ja tehdä vähän kärrynpyöriä. Oho! Näköjään vähän enemmänkin kuin vaan kärrynpyöriä. Hieno näköinen bäkkäri. Ja sieltä tulee kaikkeen aikojen. Juu. Kuka rikkoo fysiikan lakeja? Ai että. Tää on kyllähän siistii. Miksi? Joka kerta kun minun hanipuppelini menee hänen pyöränsä kyytiin, niin teidän lapset siellä välitunnilla uutavat hänen nimeään. Hyvännäköistä pyörä. Poikaystävän synttäri ja kaikki, jotka on pelannut Fifaa, tietää miltä tuntuu, kun pelit ei oikein mene putkeen, niin huone täyttää tältä. Montako ohjelta olette rikkonut elämäni aikana? Kun mä pelasin, mulla oli sellainen yksi säkkituoli ja mä heitin siihen aina ohjaita, kun mua rupesi raivostuttaa. Ja yhden kerran se säkkituoli oli eri paikassa, niin mä paiskoin ohjaimen kerran lattialle, niin se meni rikki. Mutta muuten en ole rikkonut kuin yhden ohjaimen, ja sekin oli käytännössä vahingossa. Ja silloin mä olin 13-vuotias. Pystyt karvaamaan, kumpi on lapsen lempivanhempi? Äiti vai isä? Näköjään isä. Jos olette koskaan miettineet, miten Afrikassa on saadaan puhelimia sinne, niin tässä on vastaus siihen. Eli pitää kaivaa maata, että löytää puhelimia. Mitä? Se on Nokia! Oh my god. iPadikin löytyy. So that's how we get phones in Africa. Näin saadaan puhelimet Afrikkaan. Kukaan ei voi estää penttiä menemästä läpi. Hänellä on tehtävä palauttaa apteekin kassiin. Kato, siellä on Englannin kuninkaallisia, mutta pentti on pääruulissa. Ruoan tuhlaus, voi pojat. Tehdään porukalle vähän podareita. Hyvän näköisiä. Otappa Tero siitä vähän. Podaria. Antakaa mulle please se yksi hyvä TikTok-video. Tietää, mitä tää tuntuu.
Relatable. Jos joku on joskus miettinyt, että miltä tuntuu juosta eri kengillä, niin tältä se näyttää, kun juostaan goofy slippereillä ja normaali kengillä ja liian isoilla kengillä ja flip-flopeilla. Pellen kengillä. Vau. Wow. Oikeastaan aika vakuuttava. Kanakengillä, tietysti. Tämä koira on kuuro. Se yrittää haukkuu. Se on nähnyt kuin muut koirat haukkuu, mutta se ei tiedä, että se pitäisi päästä joku ääni, niin tota... Se yrittää haukkuu, mutta... Se ei osaa tehdä ääntä. Joka on oikeastaan aika surullista. Näiden piti olla tyhmiä eikä surullisia TikTok. Hey, what do you wanna wear? Seppo Taalasmaa in the house. X3. En osaa englantia, en voi katsoa videota loppuun. Hieno mies, Seppo. Kanavan jäsen shoutoutit liittyy jäseneksi ja nauti eduista. Iso kiitos The Final Bosseille, Pokemon Epic Prolle, joka löysi nuoruuden lähteen oman vaarinsa kellarista ja keräsi hyvät rahat perustamalla kylpylän. Karvaturvikkaalle, joka rakensi aikoinaan Kiinan muurin ja ihmettelen, miksi tätä ei mainita historian kirjoissa. Kiitos legendaariselle päällikkö munkkiaseelle ja kiitokset myös näille mestareille ja kaikille ritareille.